Tällä videolla käydään läpi perusteita arvonlisäverosta sekä katsotaan tiliristikoiden avulla, millä tapaa myyntien sekä ostojen arvonlisävero kirjataan kirjanpidossa ja miltä näyttää arvonlisäverotilien päättäminen. Videolla ei ole tarkoitus sukeltaa liian syvälle arvonlisäveroon, vaan pidetään asiat mahdollisimman simppelinä ja käydään läpi yleisiä asioita arvonlisäverosta. Erilaiset arvonlisäverovelvolliset toimijat maksavat myymistään tuotteista ja palveluistaan arvonlisäveroa. Eli nämä toimijat maksavat arvonlisäveroa käytännössä siitä tuottamastaan arvonlisästä. Ja se tapahtuu sillä tapaa, että kun se yritys valmistaa ja myy niitä tuotteita ja palveluita, niin se yritys voi myös vähentää arvonlisäveron, joka sisältyy näihin hankintoihin, mitä siellä yrityksessä tehdään. Sillä vähennysoikeudella estetään se veron kertaantuminen, ja kun se veron lopullinen maksaja, eli se kuluttaja, maksaa sen arvonlisäveron, niin siihen tuotteeseen sisältyy vain yhdenkertainen vero. Arvonlisäveron lopullinen maksaja on siis tuotteen tai palvelun kuluttaja, vaikkakin yritys sisällyttää siihen myyntiinsä sen arvonlisäveron ja myös tilittää sitten sen perityn arvonlisäveron valtiolle. Käydään läpi tähän liittyen pieni esimerkki. Eli yritys hankkii 124 eurolla osia, joista valmistetaan peliohjaimia. Ja yritys voi vähentää ostoihin sisältyvän arvonlisäveron, joka on tässä tapauksessa 24%. Tällöin yrityksen kirjanpitoon kirjataan kuluksi tuloslaskelmalle tuo 100 euroa ja taseessa näkyy sitten arvonlisävero saamista 24 euroa. No, yritys valmistaa näistä tilaamistaan tuotteista yhden peliohjaimen ja tälle peliohjaimelle halutaan 20% kate ja ohjain myydään siis näin ollen kuluttajalle 125 eurolla, mihin lyödään sitten vielä toi 24% arvonlisäveroa päälle. Tuotteen lopullinen hinta on siis 155 euroa. Tuloslaskelmalle kirjattaisiin tuotoksi 125 euroa ja taseeseen tuo arvonlisäveron osuus arvonlisäverovelaksi, eli 30 euroa. No se kuluttaja ostaa nyt sen peliohjaimen yritykseltä ja maksaa siitä myyntihinnan arvonlisäveroineen, eli koko tuotteen hinnan 155 euroa. Yrityksen näkökulmasta yrityksellä on syntynyt arvonlisäverovelkaa 30 euroa ja arvonlisävero saamista 24 euroa, joten yritys sitten tilittää valtiolle arvonlisäveroa yhteensä 6 euroa. Eli käytännössä tämä yritys maksaa arvonlisäveroa tuottamastaan arvonlisäverosta, eli siitä yrityksen saamasta katteesta, eli siitä 25 eurosta. Pääsäännön mukaan kaikki liiketoiminnan muodossa harjoitettu toiminta on arvonlisäverollista toimintaa, ja mikäli poikkeuksia on, niin ne on aina erikseen määritelty laissa. Yksi esimerkki tämmöisestä poikkeuksesta on arvonlisäverolain 37 pykälän mukainen sosiaalihuolto. Tällaisesta arvonlisäverolain mukaisesta sosiaalihuollosta ei suoriteta veroa. Ja näin ollen myöskään tähän toimintaan liittyvistä ostoista ei saa vähentää arvonlisäveroa. Sitten on olemassa myös tämmöisiä yleishyödyllisiä yhteisöjä, jotka maksavat sitten arvonlisäveroa vaan tuloverolain mukaisesta elinkeinotoiminnastaan. Yleensä yleishyödyllisillä yhdistyksillä on verollista ja verotonta toimintaa. Arvonlisäverolaissa on myös määritelty tämmöinen vähäinen toiminta, jonka euromääräinen raja on 15 000 euroa. Tämmöisen vähäisen toiminnan harjoittaja ei ole arvonlisäverovelvollinen.
Mutta tämmöisen vähäisen toiminnan harjoittaja voi kuitenkin liittyä vapaaehtoisesti arvonlisäverorekisteriin. Joissakin tapauksissa se vapaaehtoinen rekisteröinti on kannattavaa, esimerkiksi silloin kun yrityksellä on paljon hankintoja ja sitten kun kuulutaan arvonlisäverorekisteriin ja ollaan arvonlisäverovelvollisia, niin sitten myös näistä hankinnoista saa vähentää sen arvonlisäveron. Ja tietenkin jos ei kuuluta eikä olla arvonlisäverovelvollisia, niin sitten ei saa vähentää. Ja huomioarvoista myös on tässä vähäisen toiminnan rajassa, että jos se raja sitten ylittyy kesken tilikauden tuo 15 000 euron raja, niin sitten arvonlisäveroa joutuu maksaa takautuvasti koko sen tilikauden myynneistä ja mahdollisesti sitten tulee myös jotain viivästysmaksuja. On siis tapauksia, jossa on pakko ilmoittautua arvonlisäverorekisteriin ja sitten on tapauksia, jossa niin sanotusti pakkoa ei ole, mutta voidaan vapaaehtoisesti hakeutua arvonlisäverovelvolliseksi. Esimerkkinä tämä vähäisen toiminnan harjoittaja ja toinen esimerkki voisi olla esimerkiksi tämmöinen kiinteistön käyttöoikeuden luovutus, eli esimerkiksi huoneistojen vuokraus, joka on sitten pääsäännön mukaan arvonlisäverotonta, mutta josta voidaan hakeutua vapaaehtoisesti arvonlisäverovelvolliseksi, mikäli tietyt lain määrittämät ehdot täyttyvät. Arvonlisäverotuksen ulkopuolelle jäävän toiminnan osalta ei kuitenkaan voi hakeutua vapaaehtoisesti arvonlisäverorekisteriin, eli esimerkiksi tämä aikaisemmin mainittu sosiaalihuolto. Eli tämmöisestä toiminnasta ei voi myöskään sitten vapaaehtoisesti hakeutua arvonlisäverovelvolliseksi. Ennen kuin mennään sitten tiliristikkoesimerkkiin, niin käydään läpi pikaisesti arvonlisäverokannat. Nämä löytyy Verohallinnon sivulta ja sieltä suoraan on tiedot haettu. Eli meiltä löytyy alennettu verokanta 10%, kirjat, lehdet, lääkkeet, elokuvat, majoituspalvelut, liikuntapalvelut. Sitten on alennettu verokanta 14%, elintarvikkeet, rehut, ravintola- ja ateriapalvelut. Ei koske kuitenkaan alkoholijuomien ja tupakkatuotteiden myyntiä eikä tarjoilua. Sitten on yleinen verokanta 24%, joka on useimpien tavaroiden ja palveluiden verokanta. Ja sitten meillä on vielä monen yllätykseksi nollaverokanta, joka liittyy esimerkiksi sitten käännettyyn verovelvollisuuteen ja kansainväliseen kauppaan. Eli tällaiseen toimintaan liittyvien osto- ja arvonlisäverot on edelleen vähennyskelpoisia. Eli nollaverokantaa ei pidä sotkea verottomaan liiketoimintaan. Arvonlisäveroprosentit löytyy kätevästi tuolta Verohallinnon sivuilta. Katsotaan sitten esimerkki Tepon taidekahvila Oy. Ja lähdetään läpi taas perusjutuista, eli kirjanpidossa meillähän oli näitä tuloslaskelman tilejä ja sitten meillä on taseen tilejä. Tuloslaskelma kuvaa tilikauden tuloja ja menoja, kun taas taseesta selviää varat ja velat. Kahdenkertaisessa kirjanpidossa tuloslaskelman debet-puolelle kirjataan menot ja credit-puolelle tulot ja taseen debit-puolelle kirjataan varat ja credit-puolelle velat. Meillä näkyy tässä esimerkissä vasemmalla puolella tuloslaskelman tilit, esimerkissä käytettävät tuloslaskelman tilit ja oikealla puolella esimerkissä käytettävät taseen tilit. Kyseessä ei ole Tepon taidekahvilan ensimmäinen tilikausi, josta syystä taseen tileillä näkyy jo valmiiksi saldoa. Taseen saldot on tuotu kirjanpitoon kyseiselle tilikaudelle avaavina saldoina, eli tilikauden avaus perustuu edellisen tilikauden päättäneeseen taseeseen. Meillä näkyy täällä taseen alkusaldoina pankkitilin ja käteiskassan summat ja sitten meillä näkyy
arvonlisäverosaamista ja arvonlisäverovelkaa. Joku saattaakin pohtia, että miksi taseessa näkyy velkaa että saamista samalle taholle, eli tässä tapauksessa Verohallinnolle, ja tämä johtuu niin sanotusta netottamiskiellosta, eli kirjanpitolain mukaan taseessa vastaaviin ja vastattaviin kuuluvat erät sekä tuloslaskelman tuottoihin ja kuluihin kuuluvat erät tulee esittää täydestä määrästään niitä toisistaan vähentämättä, jollei yhdisteleminen ole tarpeen oikean ja riittävän kuvan antamiseksi. Näin ollen tuo marraskuussa syntynyt arvonlisäverovelka ja joulukuussa syntynyt arvonlisäverosaaminen tulee näkyä velkana sekä saamisena tilinpäätöksessä, vaikka niiden yhteismäärä osoittaakin 1 000 euroa maksettavaa Verohallinnolle. Kirjanpitolautakunta on muuten myös ohjeistanut tässä, että näin tulee menetellä, koska kyseisiä eriä ei niiden syntymisjärjestyksen johdosta voida netottaa, vaan velka tulee maksaa verokaudelta lasketun määrän mukaisena. Sillä ei kuitenkaan ole juuri käytännön merkitystä, onko arvonlisäverovelat ja saamiset kirjattu samalle taseen tilille tilikauden aikana, kunhan tilinpäätöksessä niitä ei netoteta keskenään. Usein käytetäänkin esimerkiksi taseen tiliä nimeltä alvimaksutili, mihin voi sitten päättää kuukausittain arvonlisäverosaamisten ja arvonlisäverovelkojen erotuksen, joka on siis joko velkaa tai saamista. Käydään se läpi kuitenkin tässä esimerkissä se koko homma. Esimerkissä Tepon taidekahvila Oy harjoittaa ainoastaan arvonlisäverollista toimintaa ja kaikki kulut on vähennyskelpoisia. Tepon taidekahvila Oy on ilmoittautunut arvonlisäverorekisteriin ja arvonlisäveron maksukaudeksi on määritelty kalenterikuukausi. Esimerkissä elitään tammikuuta ja taseessa näkyvä arvonlisäverovelka ja saaminen on muodostunut marras- ja joulukuun arvonlisäveroista. Arvonlisäverovelka on muodostunut marraskuulta ja saaminen on sitten muodostunut joulukuulta. Ja lähdetään kirjaamaan ensimmäisiä tapahtumia. Teppo ostaa kahvia vielä 100 eurolla. Kahviostoon sisältyy arvonlisäveroa 14%, eli yhteensä 61,40 euroa. Teppo saa kahviostosta laskun, joka maksetaan myöhemmin. Lähdetään kirjaamaan tätä tapahtumaa niin, että kirjataan aluksi ostovelaksi tuo 500 euroa ja sitten kuluksi kahviostoihin tuo 438,60 euroa. Ja arvonlisäveroosuus 61,40 euroa kirjataan taseeseen arvonlisäverosaamisiin debet-puolelle. Meidän debit- ja credit-kirjaukset menevät tasan. Kummallekin puolelle kirjataan yhteensä 500 euroa. Veloissa meillä näkyy nyt myöhemmin erääntyvä ostolasku. Ja kuluna tuloslaskelmalla näkyy Tepolle kuluksi jäävä osuus kahviostoista. Eli se arvonlisäveroton osuus. Ja arvonlisäveron Teppo saa vähentää. Ja tämä vähennettävä arvonlisävero-osuus on nyt taseessa saamisena ALV-ostoista nimisellä tilillä. No seuraava tapahtuma on se, että Teppo ostaa jäätelöä 1500 eurolla. Jäätelöostoon sisältyy arvonlisäveroa 14%, eli 184,21 euroa. Teppo maksaa jäätelöistä 500 euroa käteisrahalla ja lopusta 1000 eurosta Teppo saa laskun, joka maksetaan myöhemmin. Eli aluksi kirjataan ostoveloiksi nyt toi 1000 euroa.
eli se osuus ostosta, josta Teppo saa myöhemmin laskun, ostovelkoihin kreditpuolelle. Sitten kirjataan käteiskassan vähennykseksi 500 euroa käteiskassan kreditpuolelle. Ja sitten kirjataan jäätelöostoihin tuo arvonlisäveroton osuus tuosta ostosta 1315,79 euroa. Ja arvonlisäveron osuus menee taas tänne ALV-ostoista tilille debet-puolelle saamiseksi 184,21 euroa. Eli meidän debet- ja credit-kirjaukset menee taas tasaan. Eli tuolla näkyy tuloslaskelmalla 1315,79 debetissä. Sitten 184,21 euroa on taseessa debetissä. Ja kredittiin kirjattiin tuo käteiskassa 500 ja ostovelaksi 1000. No seuraava tapahtuma oli se, että Teppo maksaa pankkitililtä aikaisemmin saamansa laskut kahvi- ja jäätelöostoista. Eli yhteensä meillä oli näitä laskuja täällä 1500 eurolla. Ja nyt kun ne maksetaan pois, niin kirjataan aluksi tänne pankkitilin saldon vähennykseksi 1500 euroa kreditpuolelle ja sama 1500 euroa ostovelkojen debet-puolelle. Debet- ja kreditkirjaukset menee tasaan. Pankkitililtä vähenee 1500 euroa ja ostoveloista sitten vähenee 1500 euroa, ostovelat menee nollille. No seuraava tapahtuma on se, että Teppo myy jäätelöä 600 eurolla. Tähän myyntiin sisältyy arvonlisäveroa 14% eli 73,68 euroa. Teppo myy nämä jäätelöt laskulla, josta hän saa suorituksen myöhemmin. Kirjataan aluksi taseen debit-puolelle myyntisaamisiin 600 euroa. Ja sitten voidaan kirjata tuloslaskelmalle tuotoksi 526,32 euroa, eli tuo arvonlisäveroton osuus tuosta myynnistä. Ja arvonlisäveron osuus 73,68 on sitten tuolla ALV-myynnistä nimisellä tilillä velkana. No sitten olisi vielä semmoinen tapahtuma, että Teppo saa isomman kahvitilauksen ja myy kahvia 2214,29 sentillä. Olipas vaikea luku. Myyntiin sisältyy arvonlisäveroa 14% eli yhteensä 271,93 euroa. Teppo sai näköjään myös sentin kolikoita tuolla. Kirjataan aluksi tuonne taseen debit-puolelle käteiskassan lisäykseksi tuo koko myynti 2214,29 euroa. Ja sitten voidaan kirjata tuonne kahvituottoihin tuo arvonlisäveroton osuus tuosta myynnistä 1942,36 euroa. Ja taseeseen kirjaantuu sitten vielä tuo arvonlisävero-osuus tuosta myynnistä alvivelaksi. Ja näillä kirjauksilla kredit- ja debet-puolen kirjaukset menevät taas tasaan niin kuin pitääkin. Eli debettiin kirjattiin toi käteiskassa, tulo, kahvituotoksi, arvonlisäveroton osuus ja maksettava alvi, sitten kredit. No sitten tammikuun 12. päivä koittaa ja taseessa näkyvä marraskuun arvonlisäverovelka 2500 euroa erääntyy maksettavaksi. Teppo maksaa marraskuussa
erääntyneen arvonlisäveron 2500 € Verohallinnolle. Kirjataan pankkitilivähennykseksi tuo 2500 € ja sitten alvivelasta vähennetään tuo 2500 €. Alvivelkatili menee tuolla nollille. Muita tapahtumia ei kyseisen kuukauden aikana enää ole. Nyt voidaan sitten päättää tämä arvonlisäverovelka ja arvonlisäverosaamistili. Eli käytännössä se tapahtuu niin, että nollataan arvonlisäverovelkatili ja arvonlisäverosaamistilille kirjatut tapahtumat ja sitten niiden erotus kirjataan alvimaksutilille. Ja se erotushan on joko debet- tai credit-puolelle kirjattavaa, eli se on joko saamista tai velkaa. Eli arvonlisäverovelkaa meillä näkyy credit-puolella yhteensä 345,61 €, eli 73,68 plus 271,93 €. Kirjataan tämä summa arvonlisäverovelkatilin debet-puolelle, jolloin kyseisen tilin saldo menee nollille. Ja sitten katsotaan toi arvonlisäverosaamiset tili, eli alv-ostoista tili. Siellä meillä näkyy debet-puolella yhteensä 245,61 €, eli 61,40 plus 184,21. Tämä summa taas kirjataan credit-puolelle, eli nollataan toi alv-ostoista tili, jonka jälkeen sitten meille jäisi vielä näiden erotukseksi kirjattavaa credit-puolelle 100 € ja kirjataan se tonne alvimaksutilille. Näin sitten meidän alvimyynnistä ja alviostoista tilit nollaantuu ja debet- ja credit-kirjaukset menee tasan. Debet-puolelle kirjattiin 345,61 ja credit-puolelle 245,61 ja 100 €. Alvimaksutilillä meillä näkyy 100 € arvonlisäverovelka. Voidaan vielä tarkastaa, miltä näyttää meidän taseessa olevien arvonlisäverovelka- ja arvonlisäverosaamiset ja alvimaksutilien saldot. Eli arvonlisäverovelkatilin debet-puolella on kirjauksia 345,61 € ja credit-puolella 345,61 €, eli arvonlisäverovelkatili menee tämän kuukauden osalta nollille. Arvonlisäverosaamiset tilin debet-puoli on 245,61 € ja sama summa löytyy credit-puolelle, eli arvonlisäverosaamiset tili menee myös nollille. No sitten täällä meidän alvimaksutilillä debet-puolella näkyy 0 € ja credit-puolella 100 €, eli meillä näkyy tuolla velkaa nyt 100 € ja voidaan vielä havainnollistaa tuo alvimaksutilin velka päättämällä toi tiliristikon tili taseeseen, eli kirjataan tonne vastakkaiselle puolelle täytteeksi 100 €, että menee tilin saldot nollille, ja koska kyseessä on taseen tili, niin kirjataan sitten taseen vastakkaiselle puolelle, eli credit-puolelle 100 €. Siellä on alvimaksutili nyt päätetty tuonne taseeseen tiliristikolla, ja meillä näkyy taseessa 100 € arvonlisäverovelkaa. Tällä hetkellähän meillä nyt näkyy sitten taseessa arvonlisäverovelkaa tätä 100 €. Tämä 100 €, mikä on siis tämä tammikuun syntynyt arvonlisäverovelka. Ja sitten meillä näkyy vielä arvonlisäverosaamista 1500 €, mikä oli sitten joulukuun arvonlisäverosaaminen. Tämä joulukuun arvonlisäverosaaminen palautuu myöhemmin tilille helmikuussa, ja tämä tammikuun arvonlisäverovelka pitäisi sitten maksaa Verohallinnolle viimeistään maaliskuun 12. päivä.
Käydään vielä läpi äskeisen esimerkin tapahtumat Tilitin kirjanpito-ohjelmalla. Tuo on muuten hyvä ohjelma, jos haluaa harjoitella kahdenkertaista kirjanpitoa, ilmainen ohjelma vaikka kotitalouden hallintaan. Mä oon avannut tähän nyt tase-erittelyn, eli täällä näkyisi nyt nämä alkusaldot. Eli täällä olisi tätä arvonlisäverosaamista joulukuulta. Sitten oli käteisvaran saldo 2500, pankkitilin saldo 6000 ja sitten oli arvonlisäverovelkaa marraskuulta 2500 euroa. Lähdetään nyt kirjaamaan tuon esimerkin mukaisia täsmälleen samoja tapahtumia tähän Tilitin ohjelmaan ja katsotaan miltä se näyttäisi tässä kirjanpito-ohjelmassa. Eli ensimmäinen tapahtumahan oli, että me ostettiin kahvia 500 eurolla ja siitä saatiin lasku. Kirjataan aluksi kahvi ostot tilille 500 euroa ja tänne ohjelma automaattisesti erittelee tuon arvonlisävero-osuuden oikealle taseen tilille. Sitä ei tarvitse mitenkään erityisesti tässä sen enempää huomioida ja sitten kirjataan ostovelkoihin 500 euroa. Seuraava tapahtuma oli se, että jäätelöostoja tehtiin 1500 eurolla, josta saatiin 1000 eurosta lasku ja 500 euroa siitä maksettiin käteisellä. Me voidaan kirjata taas jäätelöostoihin 1500 euroa. Alvin osuus taas kirjaantuu automaattisesti. Kirjataan sitten käteiskassan vähennykseksi 500 euroa ja ostovelkoihin loput 1000 euroa. Kirjanpito-ohjelmahan muuten ilmoittaa, niin kuin täällä alhaalla näkyy, että kirjauksien debit- ja credit-kirjaukset ei mene tasaan, eli ei voi yleensä edes kirjauksia tehdä, jos ne eivät mene tasan. Ja kirjataan nyt siis ostovelkoihin vielä toi 1000 euroa. No, seuraava tapahtuma oli se, että kahvi- ja jäätelöostoista tuli laskut ja ne oli tarkoitus kirjata sitten tuolta ostovelkatililtä pois. No, kirjataan pankkitilin saldon vähennykseksi credit-puolelle 1500 euroa ja ostovelat 1500 euroa. Ne on sieltä kirjattu nyt pois. No, seuraava tapahtuma meillä oli, että jäätelömyyntejä tehtiin 600 eurolla ja siitä tehtiin sitten lasku jäätelöiden ostajalle. Voidaan kirjata jäätelötuottoihin credit-puolelle tuo 600 euroa. Alvin osuus näkyy taas siellä. Ja myyntisaamisiin sitten 600 euroa. Ja sitten oli tapahtuma, että myytiin kahvia 2214,29 eurolla ja se oli käteismyynti. Kahvituottoihin voidaan kirjata koko summa ja käteissaldon lisäykseksi. Sitten meillä erääntyi se taseessa näkyvä arvonlisäverovelka. Se voidaan maksaa pankkitililtä pois 2500 euroa. Ja se velka oli kirjattu tilille 2939 eli arvonlisäverovelka. Noin. Katsotaan tässä vaiheessa, miltä meidän kirjaukset näyttäisi sitten tuloslaskelma- ja taseraporteilla. Eli tuloslaskelma näyttäisi tällä hetkellä tältä. Eli meillä näkyy täällä tuottoina arvonlisäverottomat osuudet kahvituotoista ja jäätelötuotoista. Tuottoja yhteensä 2468,68 euroa. Samoin meillä näkyy tuloslaskelmalla ostot, kahviostot ja jäätelöostot, arvonlisäverottomat osuudet. No, taseen tilit meillä näyttäisi sitten noiden kirjausten jälkeen tämmöisiltä, eli myyntisaamisissa näkyy 600 euroa, joka oli niistä jäätelömyynneistä, josta tehtiin lasku.
mutta mistä ei ole vielä saatu suoritusta. Arvonlisävero saamisissa oli tämä 1500 euroa joulukuussa muodostunut arvonlisävero saaminen, mikä ei ole tullut vielä tilille. Käteisvaroihin on tullut hieman lisäystä ja pankkitilin saldo näyttäisi 2000 euroa. Sitten meillä näkyy täällä vieraassa pääomassa velkojen puolella ostovelat-tili, tällä hetkellä nollana, eli kaikki ostovelat on maksettu. Arvonlisäverovelkatili nollana, eli siellä oli se marraskuun arvonlisäverovelka, mikä maksettiin pois. Ja nyt täällä näkyisi nämä meidän alvitilit, eli kummatkin näkyy täällä taseen velkojen puolella. Alv-myynnistä tili ja alviostoista tili. Alviostoista tili eli vähennettävä arvonlisävero-osuus on tuolla velkojen puolella niin kuin vääränmerkkisenä ja alvimyynnistä tili näyttää sitten, että 345,61 euroa on arvonlisäverovelka siinä. Nythän me voitaisiin vielä käytännössä nollata nämä alvimyynnistä ja alviostoista tiliä ja katsoa sen jälkeen, että miltä tämä tase sitten näyttää. Eli nollataan vielä nuo alvitilit tähän ja tehdään siitä ihan oma tosite ja lisätään vienti. Eli nyt nollataan ne äskeiset saldot, mitkä siellä arvonlisäveloissa ja arvonlisäverosaamisissa näkyi. Se oli tili 29391. Alvimyynnistä tili kirjataan 345,61. Debet-puolelle nollataan se tili ja 29392 alviostoista tilin puolelle 245,61 nollataan sekin tili. Ja nyt ohjelma näyttää, että vielä pitäisi kirjata 100 euroa Credit-puolelle ja kirjataan se sinne alvimaksutilille 100 euroa. Tuohon voidaan laittaa vielä selitteeksi, että tammikuun arvonlisävero. Ja nyt kun nuo arvonlisäverovelkatilit on päätetty tuonne alvimaksutilille, niin taseessa näyttäisi tältä, eli alvimyynnistä ja alviostoista tili menee nollille ja sitten meillä näkyy täällä taseessa velkaa alvimaksutilillä 100 euroa. Ja nyt sitten kun se maaliskuussa maksetaan se 100 euron alvisaatava tai tilitetään se valtiolle, niin käytetään sitten vastakirjauksena alv-maksutiliä, eli kirjataan vaikka pankkitilin credit-puolelle ja alv-maksutilin debit-puolelle, niin sitten se velka sieltä vähenee. Käydään tähän loppuun vielä lyhyt esimerkki tilanteesta, jossa yritys harjoittaa arvonlisäverollista toimintaa sekä arvonlisäverotonta toimintaa. Eli tällaisessa tilanteessa tulisi huomioida, että arvonlisäverot eivät ole yleiskulujen osalta kokonaan vähennyskelpoisia. Ja yleiskuluilla tarkoitetaan sellaisia hankintoja, jotka palvelee sen yrityksen toimintaa kokonaisuudessaan. Tyypillisiä yleiskuluja on kirjanpito- ja tilintarkastuskulut. Ja usein jakoperusteena käytetään verollisen sekä verottoman liikevaihdon suhdetta. Myös muita jakoperusteita voidaan käyttää. Lähtökohtana tulee kuitenkin olla sen, että laskennan tulee johtaa täsmällisimpään lopputulokseen. Kuvitellaan nyt tilanne, jossa Ellin eläinkauppa Oy harjoittaa poikkeuksellisesti jostain syystä arvonlisäverollista toimintaa sekä arvonlisäverotonta toimintaa. Elli on laskenut, että arvonlisäverottoman myynnin osuus on 40% koko liikevaihdosta ja arvonlisäverollisen myynnin osuus 60%. Otetaan tähän esimerkkiin käyttöön 2 tuloslaskelman tiliä, toinen arvonlisäverottomille ostoille ja toinen arvonlisäverollisille ostoille sekä taseen arvonlisäverosaamiset ja ostovelkatili. Ja ajatellaan nyt, että Elli saa tilintarkastajalta 1240 euron lasku, joka sisältää alvia sen 240 euroa. No koska Elli harjoittaa nyt arvonlisäverollista sekä arvonlisäverotonta liiketoimintaa ja koska tämä tilintarkastuslasku koskee koko yritystä, eikä sitä voi suoraan kohdistaa arvonlisäverottomaan tai arvonlisäverolliseen toimintaan, niin
Elli saa vähentää tästä arvonlisäverosta vain osan. Tässä tapauksessa Elli saisi vähentää arvonlisäverosta tuon 60%. Eli Elli kirjaisi nyt tämän 40% koko laskun osuudesta tänne ostot alvi 0 nimiselle tilille. Tältä osin myös arvonlisävero-osuus jää Elli-yrityksen kuluksi. Loppuosa laskusta, eli 744 €. Siitä osasta Elli saa vähentää myös arvonlisäveron, ja se arvonlisäveron osuus on 144 €. Se kirjataan sitten 600 € tuonne se arvonlisäveroton osuus tuosta laskusta, eli se mikä jää Ellille kuluksi 600 € ja taseeseen sitten alvisaamisiin 144 €. Ja laskun summa 1240 kirjataan kokonaisuudessaan ostovelkoihin taseeseen. Eli käytännössä näin. Eli nyt ei saatu vähentää tuosta tilintarkastuslaskusta koko arvonlisäveron osuutta. Arvonlisäverollinen osuus ja arvonlisäveroton osuus kulusta voitaisiin kyllä kirjata myös samalle kirjanpidon tilille. Eli voisi olla vain yksi kirjanpidon tili, vaikkakin tässä esimerkissä on nyt 2 tiliä. Koska kirjanpito-ohjelma arvonlisävero-ohjaustietojen perusteella voidaan sitten määrittää, että miltä osuudelta se arvonlisäveron saa vähentää, eli mikä on vähennyskelpoista ja mikä ei. Mikäli toi kulu pystyttäisiin kohdistamaan suoraan arvonlisäverolliseen liiketoimintaan, niin silloin totta kai arvonlisäveron saa vähentää kokonaan. Ja sitten taas, jos se kulu kuuluu kokonaan sinne arvonlisäverottomaan toimintaan, niin siltä osin ei sitten saisi vähentää arvonlisäveroa ollenkaan. Verohallinnolta löytyy hyviä ohjeistuksia näihin. Yksi on ohjeistus nimeltä arvonlisäveron vähennysoikeudesta. Sieltä voi lukea, jos kiinnostaa lukea yleiskulujen jakamisperusteesta lisää. Ja sitten kirjanpitolautakunnalta löytyy ainakin sen niminen ohjeistus kuin yleisohje arvonlisäveron kirjaamisesta. Siellä on sitten arvonlisäveron kirjaamisesta myös ohjeistusta, vaikkakin on varmaan jo aika, olikohan vuodelta 2017 tämä ohjeistus. Mutta kiitoksia. Ja toivottavasti näistä on jotain hyötyä ja apua.